surullisia videoita nähdä, missä entinen lempilaivani Finjettissä olen käynyt... Oletko päässyt poraamaan sillä laivalla? Ei se ollut mitään porausta. Aha, se on Cinderella. Cinderella on porausta. Joo, ja sitten jos pelkää meriolosuhteita, niin ei muuta kuin Socos Hotel Vantaa ja se on Cinderella simulaattoria. Sielläkin kuulemma pääsee. Sanotaan näin, että näin on mulle neuvottu, että mikäli sieltä haluaa yksin kotiin, niin kannattaa tutkia ilmaston sormien tilavuutta. Elikkä Seppo tulee vähän riskissä, raalla aina isot tormet. Tosissaan ristin lihottaa, kannattaa myös Joo. No mutta niin kuin on tämä slogani kehitelty, että älä luota laihaa tuomariin. Tarvassa me itse asiassa rannalla laihan tuomariin. No mutta se on totta, kyllä ne on usein siellä Janneniskan korissa, niin se äkkiä tulee tuulen viemään siinä vaiheessa, jos on vähän laihempi tuomari. Pitää olla tupla valjaat ja tilkka paino. Janneniska on mukavasti ollut sponsoroimassa meidän Finnish-kouluun ja tosissaan kaikki lihavat tuomarit on 30 metriin nosturta nousee tarvittaessa. Kuinka korkealle, mutta ovat todella lihavat tuomarit ovat myös korkeampaa kuin kammoissa 30 metriä määrä. Ja tuomarikornistahan näkee silloin ihan oikeesti, mitä siellä radalla tapahtuu. Kiitoksia Janneniskalle. Jahas, siellä on radalla taas joku kampo. Joku Honda on hajonnut. Ai tossa! Jaa, tossa! Valkoinen Civic tossa katoksen edessä parkissa, niin se valuisi niinku tuohon keskelle autojen sekaan. Tommonen siisti Civic, valkoinen kolmeovinen Civic valkoisilla vanteilla. Ei oikein vaihde ja käsijarru vissiin pidä paikkansa, mutta onneksi siellä on Vantera pönkkä edessä, kiitos Janar. Ootko käyttänyt juuri? Hyvä. Noniin, Honda-mies löytyy. Hyvä Janari. Kyllä se on ihan hyvä tommonen teidän tukka tulee. Janar tunnetaan myös nimellä Karavaana. Ja Honda-tukko. Ai lisää juttua susta. Onko sä Teppo mitään juttua Janarista? No, otetaan pieni tiedote tähän vaiheeseen, että tässä alkaa ihan kohta tää perinteinen Korre vaahtoshow. Kannattaa tulla tänne lavalle päin kanssa. Niin lava läheisyyttä me lähdetään Tepon kanssa pois tästä. Mennäänkö Teppo kahviin sitten vaahtoshow? Jätetään kuulee tippaa, mäkin jään. Sun pitää katsella niitä tyttöjä, me ei saada katsella. Niin hirveästi ei anna lupaa. Aina mulla on se parempi homma tässä vaiheessa. Niin, se on tää meidän surullinen tarina. Meidän pitää lähteä pois, kun on vähäpukeisia naisia, mutta No ei se mitään. Se kerrankin näin päin. Silloin kun on jonkun toisen tietokoneella eikä ole sivuhistoriaa rouvalle tiedossa, niin sitten voi käydä netistä katsomassa kuvia. Mutta tulkaa katsomaan livenä vähäpukeisia naisia. Ne menisi pois.